Vesa. Hamamat. Vesa oli heittänyt kamansa vessan pönttöön. Vesa Keskinen, tervetuloa. Vesa, mä arvostan sitä, että sä oot valinnut Skradan tämän shown mukaan. Kyllä. Selvitetään ihan aluksi tässä nyt yksityiskohta tästä lieniruuasta. Toiset sanoo, että se oli kastike, toiset sanoo, että se oli keittiö. Kumpi se oli? Keitto. Ei. Missä hamamat on nyt? Tässä naurannassa on vitu. Elikkä lähtee. No niin, Karl. Mä luulen, että sä joudut vähän suomentaa tässä ja tulkkaamaan tätä näin. Ei. Ja että kysymys ei ollut mistään niinku tämmöstä, mä analysoin asian väärin. Mutta sä luulit ensin, että kyse oli siitä. Kyllä, koska mä oon vessan pönttö. Aivan. Ja Vesa oli heittänyt kamansa vessan pönttöön. mä aamulla heräsin kello 5. Mä tykkään siististä keittiöstä. Niin mä analysoin sen niin, että se oli sollinus ja kaikki matkalaukut ja kaikki sieltä tätä Tukholmaan. No, sitten tapahtui näin, mutta mä en tehnyt mitään pahuutta. Mä etin enää, että se vaan kääntyy, niin että se kirjoitin tiedotteen siitä. Mut Vesa, Voit tuoda tuliasi, mutta tuot näillä ei tai Karl kysyy minulta, että voiko hän tuoda vaikka B. Hän sanoo, että B, mulla on, siellä on kaiken maailman ja mä sanon, että tuo mulle teepaita, mutta sen sisällä pizzaa. wow. Ja sinähän toit. Karl Danhammer. Sä oot tuonut tuliaisen. Se paitako? No nyt sitten. Nyt ei oikein voi vastata. Vastaa. Kuka se oli? En tiedä. Tää on joku toinen TV-kanava. No niin. Halo? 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 Kuulit? Kuka siellä on? No sä oot ihan sekaisin siellä TV, tuota pois sieltä. Sä oot ihan sekaisin siellä TV:ssä, tuu pois sieltä. Hän on syyllinen.
Mä luulen, että nyt on just aika tanssia. Okei, me kuunnellaan tää pieni runo. Nyt on tää pieni runo. Yes. On näin. Koska englannin My missing will kill. Where are you, my love? I am lonely in freezing Finland. Only you, love, can save me. Is it the Savior, yours, Vesa?